Saadaan seuraavaksi arvovaltainen vieras, eli kuntien liikenneministeri Paula Risikko tulee puhumaan myös siitä, että esteettömyys on yhteinen tavoitteen. Ole hyvä, Paula. Pyydän anteeksi myöhästymistäni, mutta tässä ollaan ja mielelläni tulin. Teillä on täällä ollut hyvä keskustelu ja hyvät luennot, sen kuulin. Ja myöskin teille, arvoisat kansainväliset vieraat, tervetuloa tänne Suomeen, tervetuloa Helsinkiin. Emme saaneet nyt ihan aurinkoa paistamaan, mutta aurinkohan on tässä talossa, jolloin sekin on hyvä. Mutta kun katsoin seminaarin nimeä, esteettömyys on yhteinen tavoitteemme, niin sitä se toden totta on. Minulla on tässä viime vuosina ollut sellainen ihana mahdollisuus, että olin ensiksi peruspalveluministeri, joka vastaa sosiaali- ja terveyspalveluista. Sitten sain kantaa sosiaali- ja terveysministerin salkkua, joka siis vastaa näistä sosiaaliturvasta, työsuojelusta ja hyvin monista muista asioista, varautumisesta. Ja nyt minulla on sitten kaksi salkkua kerralla, eli kuntaministerin salkku, jonka tehtävä on siis katsoa, että kunnissa palvelut pelaa ja rahoitusta pystytään varmistamaan ja että kunnissa pystytään elämään. Ja sitten minulla on myös tuo aluehallinto liittyy siihen, eli avit, elyt ja niin edelleen. Ja sitten toinen käsi kantaa liikenneministerin salkkua. Ja siinä se vasta onkin työmaa, kun pitää huolehtia lentokoneista ja laivoista ja junista ja autoista ja mopoautoista ja pyöristä. Ja vielä huolehtia, että tietkin olisivat kunnossa. Silloin kun mä olin sosiaali- ja terveysministeri, niin mä luulin, että kaikkein eniten ihmisiä keskusteluttaa sosiaali- ja terveyspalvelut, mutta olin väärässä. Kyllä tiet tällä hetkellä keskusteluttaa kaikkein eniten. Eipä tarvi mennä, kun tuonne vaatekauppaan, niin tullaan vetämään hiasta ja sanomaan, että se ja se tie pitäisi nyt pistää kuntoon. No, te arvoisat kuulijat, te tiedätte, että liikkuminen on tärkeää ja myös ne väylät, mitä Suomessa on, teitä, ratoja, vesiväyliä, ilma, tilaa ja niin edelleen ja ilmaväylät. Ne pitää olla kunnossa, että ihminen pääsee liikkumaan. Mä erityisesti tämän puheenvuoroni nyt olen kohdistanut tuonne liikennepuolelle, koska kyllä meillä siellä vielä edelleen tehtävää on, että me voitaisiin sanoa, että kaikki voivat liikkua tasavertaisesti. Ei se esteettömyys ole ihan vielä läpitunkeva tässä yhteiskunnassa. Sen te valitettavasti kaikki tiedätte. Näin se on. Liikennealalla esteettömyyskysymykset nousivat valokeilaan jo 1980-luvulla, kun vapaaehtoinen kansainvälinen yhteistyö niin Pohjoismaiden kuin Euroopan liikenneministeriöiden välillä käynnistyi. Monenlaiset ideat lähtivät etenemään kovaa vauhtia tuolloin. Tämä oli mahdollista vain, koska omaksuttiin yhteiset linjaukset liikenneyritysten, teollisuuden, hallinnon ja vammaisjärjestöjen kesken. Tavoitteena oli se, että mahdollisimman hyvät palvelut saataisiin kaikille, ei vain vammaisille ihmisille. Ja näin myös tapahtui. Suomeen ja kaikkialle Eurooppaan syntyi monia arjen ratkaisuja helpottamaan paitsi vammaisten henkilöiden itsenäistä liikkumista, myös muiden kulkijoiden liikkumista. Meille tuli matalalattiaisia busseja ja junia, meille tuli uudenlaisia matkakeskuksia ja selkeämpiä informaatiopalveluja. Suomessa on lisäksi kehitetty ovelta ovelle liikkuvia kutsuohjattuja pikkubussipalveluja, joissa alettiin yhdistellä yhteiskunnan kustantamia kuljetuksia. Yhteistyössä vammaisjärjestöjen kanssa syntyi myös aivan uusi, kaikille paremmin soveltuva ja entistä turvallisempi taksimalli.
kuntia ja yrittäjiä alettiin opastaa ottamaan huomioon vammaiset liikkujat liikennesuunnitteluissa ja palveluissa. Liikennealalla alettiin ymmärtää vammaisten henkilöiden oikeutta yhdenvertaisuuteen ja oikeuteen liikkua. Liikenne- ja viestintäministeriön esteettömyysstrategiassa puhuttiin läpäisyperiaatteesta ja kaikille suunnittelusta eli Design for All-periaatteesta. No, mikä tilanne on tällä hetkellä? Tuossa luotasin tuota 80-lukua. Ollaanko nyt päästy eteenpäin? Nykyinen hallitus, kuten edeltäjänsäkin, on päättänyt, että liikennealan lainsäädännössä ja liikennehankkeissa kiinnitetään erityistä huomiota esteettömyyteen ja siihen, miten päätökset vaikuttavat yhdenvertaisuuteen ja eri väestöryhmiin, erityisesti iäkkäisiin, lapsiin ja vammaisiin henkilöihin. Nykypäivän liikennepolitiikassa korostetaan asiakkaiden ja sidosryhmien osallistumista ja käyttäjien tarpeiden huomioimista. Kuluttajan suoja ja tietosuoja on turvattava. Palveluja on oltava saatavilla ja niiden tulee olla helppokäyttöisiä. Esteettömyys ja yhteistyö vammaisjärjestöjen kanssa nähdään yhä tärkeänä liikennepolitiikassa. Tahoja, jotka vastaavat esteettömyyden ja vammaisten matkustajien oikeuksien edistämisestä, on tänään onneksi paljon. Ministeriön keskeinen tehtävä on lainsäädäntö, mutta ministeriö myös ohjaa virastoja ja ostaa muun muassa rautatieliikenteen palveluja. Siitä syystä me käymme esimerkiksi Valtion rautateiden eli VR:n kanssa usein neuvotteluja siitä, miten esteettömyys oikeasti toteutuu. Kotimaisessa lainsäädännössä ministeriö on hallinnut viime aikoina korostaa sitä, että yritykset voisivat kehittää uusia palveluja. Esteettömyyden kannalta tämä on osoittautunut erittäin hyväksi linjaukseksi ainakin linja-autoliikenteen osalta. Euroopan unionin lainsäädännössä oleellisia ovat matkustajien oikeudet. Suomessa matkustajien oikeuksien toteutumista ja valvonnasta vastaa Liikenteen turvallisuusvirasto yhdessä kuluttajaviranomaisten kanssa. Matkustajien oikeuksia koskevia EU-asetuksia on annettu lento-, rautatie-, vesi- ja linja-autoliikenteeseen. Ne velvoittavat pääasiassa liikenteen harjoittajia, mutta esimerkiksi myöskin asemien haltijoita. Asetusten sisältö vaihtelee jonkin verran eri liikennemuodoissa, mutta vammaisten matkustajien oikeudet syrjimättömään matkustamiseen ja avustukseen on kaikkein keskeisintä. Asetuksia on sovellettava sellaisenaan kaikissa jäsenmaissa. Mielestäni tämä yhteistyö, mitä EU:ssa tehdään asetusten suhteen, eli juuri sitä, että me yhdessä sovimme pelisäännöistä ja viemme ne sitten oman maamme lainsäädäntöön, se on toiminut mielestäni suhteellisen hyvin. Tärkeä rooli esteettömyyden edistämisessä on kuitenkin yhä itse yrittäjillä ja toisaalta kaupungeilla ja kunnilla, jotka päättävät omasta joukkoliikenteestään. Esimerkiksi Helsingin seudulla on viime aikoina pyritty kehittämään muun muassa reittiopasta entistä monipuolisemmaksi myös vammaisten henkilöiden kannalta. Sitten arvoisa yleisö, muutama sana ajankohtaisista asioista. Yleisen esteettömyyden kehittäminen liittyy läheisesti meneillään olevaan henkilöliikenneuudistukseen. Tässä hankkeessa on pyritty selvittämään niitä keinoja, joiden avulla joukkoliikennettä, koulukuljetuksia, vammaiskuljetuksia ja Kelan korjaamia kyytejä voitaisiin suunnitella, hankkia ja rahoittaa nykyistä järkevämmin ja yhtenäisempänä kokonaisuutena. Tarkoituksena on myös hillitä henkilöliikenteen kustannusten kasvua ja estää joukkoliikenteen kuihtuminen kaupunkiseutujen ulkopuolelle. Uudistuksen tarkoituksena ei ole vähentää kenenkään kuljetukseen oikeutetun henkilön oikeuksia.
Tarkoituksena on päinvastoin mahdollistaa yhteiskunnan korvaamat kuljetukset kansalaisille myös jatkossa. Tämän vuoksi ministeriössä on alettu tarkemmin selvittää, miten linja-autoja ja taksia koskevia lakeja pitäisi muuttaa, ottaen huomioon myös palvelujen saatavuus, mutta myös esteettömyys. Ja tässä työssä vammaisjärjestöjen näkemyksillä on ollut valtavan tärkeä rooli. Työhön kuuluu olennaisena osana myös yhteistyön parantaminen kuntien sisällä ja erityisesti kokeiluhankkeiden käynnistäminen. Selvää on, että vammaisten henkilöiden liikkumismahdollisuudet eivät saa ainakaan huonontua ja että kaikkein vaikeavammaisempien henkilöiden erilliskuljetuksia on mahdollisuus saada myös tulevaisuudessa. Joulukuun alussa hallituksen on tarkoitus meiltä ministeriöstä antaa eduskunnalle esitys joukkoliikennelain ja eräiden siihen liittyvien lakien muuttamisesta. Tämä laki, mitä olen nyt valmistellut, sisältää mielestäni erään tärkeän asian nimenomaan vammaisten henkilöiden kannalta. Tämä muutos koskee ajoneuvon kuljettajan vastuuta vammaisen henkilön kuljettamisesta. On arvioitu, että nykyinen määräys on puutteellinen, koska se koskee vain invataksin kuljettajia, eikä siinä mainita esimerkiksi nostolaitteen turvallista käyttöä. Eli meillä on säännöksiä invataksin kuljettajille siitä, miten heidän pitää toimia, mutta ei muiden taksien kuljettajille. Vastaisuudessa, kun tämä lakiesitys nyt sitten toivottavasti ja uskon niin, että menee läpi, kaikkien korkeintaan 16-paikkaisten autojen kuljettajien on huolehdittava siitä, että matkustajat voivat siirtyä turvallisesti autoon ja sieltä pois, ja että tähän tarvittavia laitteita käytetään asianmukaisesti. Kuljettajan on huolehdittava myös siitä, että pyörätuolit on kiinnitetty asianmukaisesti. Tässä vain muutama kohta siitä lakiuudistuksesta, mitä nyt olen tekemässä, jolla vastuutetaan kuljettaja tarkemmin huolehtimaan vammaisen hyvinvoinnista. Mutta sitten, arvoisat kuulijat, kyllä meillä paljon tekemistä vielä on. Tietysti aina herää kysymys, että miksi meillä, vaikka me ollaan siitä esteettömyydestä puhuttu niin paljon, miksi edelleen tulee palautetta siitä, että vammaisia ihmisiä ei ole huomioitu, vammaiset ihmiset ei pysty kulkemaan junissa, ei pysty mennä lentokoneella, ei pysty kulkemaan paikasta toiseen julkisissa kulkuneuvoissa. Miksi näin on edelleen, vaikka tästäkin asiasta on niin kauan puhuttu? Mielestäni se ei ole lainsäädännöstä kiinni, kyllä se aika pitkälle on kiinni asenteista. Ja siitä osaamisesta, miten me eri sektoreilla, miten me eri ministeriöissä, eri päätöksenteon tasoilla, kunnassa, yrityksissä, kotona, ministeriöissä, valtuustoissa, hallituksissa, miten me kiinnitämme huomiota siihen esteettömyyteen ja onko se ihan oikeasti sellainen läpäisyperiaate ja itsestäänselvyys. Kun se ei sitä ole, niin siitä pitää aina muistuttaa. Asenne ratkaisee mielestäni. Ja kun on asennetta, niin se usein muuttuu kyllä myös toiminnaksi. Oma ministeriöni eli liikenne- ja viestintäministeriö on päättänyt käynnistää selvityksen, miten esteettömyyden huomioon ottaminen saataisiin entistä paremmin osaksi liikennealan päätöksentekoa ja miten esteettömyyteen muistettaisiin aina kiinnittää huomiota hankkeiden alusta lähtien. Eli olemme tekemässä eräänlaista, voisiko sanoa tällaisia pitkospuita tai säännöstöä tai suosituksia lainsäätäjille, ministeriöissä ja ohjeiden laatioille, että ne siinä päätöksenteossa niin kunnissa kuin ministeriöissäkin aina muistaisivat tämän esteettömyyden. Tähän työhön kutsun teitä, arvoisat kuulijat, ja varmasti tuo Merja, joka tuolla puheenjohtajan nuijaa nyt paukuttaa täällä edessä,
niin hän varmasti sitten kertoo meille, että mistä, onko se vammaisfoorumi vai onko se mikä ryhmä, joka sitten jälleen on siellä meillä ministeriössä. Olen tottunut näiden ministerivuosien aikana luottamaan siihen, että kun tuohon Sariin tai Merjalle soittaa, niin aina heti sitten yhteistyökumppani löytyy. Ja nyt jälleen kerran, arvoisat Merja ja Sari, nyt jälleen tarvitaan sitten yhteistyökumppania siihen, mitä alamme tuolla ministeriössä tehdä. Täällä on paljon muitakin sellaisia henkilöitä, jotka aina muistatte minua evästään näiden vuosien varrella. Olette evästäneet ja toivon, että jaksatte jatkaa. Kyllä niitä evästyksiä tarvitaan. Mutta siis, arvoisat kuulijat, toivon teille oikein hyvää seminaaripäivän jatkoa tässä ja toivon, että nautitte täällä Suomessa olosta ja täällä Helsingissä olosta ja toivon, että jaksamme joka päivä uskoa siihen, että kyllä me tästä elämästä selviämme, vaikka välillä sitä lunta tulee ja välillä tulee räntää, niin siitä huolimatta jaksamme aina uusin innoin ideoida uusia asioita, koska asenne ratkaisee. Ja jos me uuvumme, niin kuka silloin jaksaa? Vähän niin kuin loppukevennyksenä kerron pohjalaisen miehen sanonnan, kun häneltä kysyttiin, että mihin perustuu 50 vuoden avioliitto, niin hän sanoi, että tulevaisuuden uskoon, että joka päivä molemmat uskoo, että toinen huomenna muuttuu. Kiitos. Sanon nyt lupaan nyt, että YK-sopimus ratifioidaan tällä hallituskaudella. Joo, kiitos Merja tuosta kysymyksestä. Mä oon itsekin seurannut nyt sitä todella huolissani, että miten tämä tästä nyt etenee. Nimittäin silloin kun mä olin peruspalvelun ministerinä, niin jo silloin puhuttiin, kun tehtiin Vampoa. Täällä on nyt Vampon tekijöitä paikalla paljon, niin Aini muun muassa oli tekemässä aktiivisesti Vampoa, eli vammaispoliittista ohjelmaa, ja jo siellä me hehkutimme, että kohta se vammaisten sopimus ratifioidaan. Silloin puuttui kaksi lakia. Toinen oli kotikuntalaki ja toinen oli itsemääräämisoikeutta koskeva lainsäädäntö. Kotikuntalaki saatiin silloin voimaan ollessani peruspalveluministerinä ja sitten mä käynnistin sen työn, sen itsemääräämisoikeutta koskevan lainsäädäntötyön sitten siinä ollessani siinä pestissä. Ja sitten hallitusohjelmassa omin pikkukätösin kirjasin sen, koska oli sen ryhmän puheenjohtaja, joka niitä kirjoitti, niin sinne kirjasin, että se ratifioidaan, mutta tehdään tämä laki tähän ensin. No, jokainen ymmärtää, että itsemääräämisoikeutta koskeva lainsäädäntö on monimutkainen lainsäädäntö ja se on ihan perustuslakiakin koskeva. Siitä syystä se ei ole mikään maailman helpoin ollut. Virkamiehet ministeriössä on tehnyt erittäin hyvää työtä ja nyt se on sitten siellä eduskunnassa. Että nyt vaan täytyy toivoa sille hyvää tuulta siellä eduskunnassa ja perustuslakivaliokunta on käsittääkseni sitä jo jonkin verran käsitellyt, mutta siellä se nyt sitten on ja nyt sitä vaan sitten pitää sieltä puskea pihalle, että saadaan se, jolloin se sitten avaa sen mahdollisuuden ratifioida. Eli kyllä meillä eräällä lainsäädäntö on niin kuin putkessa niin sanotusti, mutta nyt pitää vielä ne viimeiset vaiheet viedä loppuun. Mutta hyvä kysymys. Vähän koen sellaista, että mitä tällä nyt vielä voisi tehdä, mutta on nyt ainakin eduskunnassa jo. Vai yksi kysymys, sitten sit meidän on pakko jatkaa, mutta olen hyvä yksi kysymys. Sellainen kysymys, kun nythän ensi vuoden alussa pikkuautoja eli pikkutakseilta lopetetaan autoveron palautus ja tila-autoille annetaan tämä autoveron palautus. Ja nämä tila-autot lisääntyy niin Lohjalla niin kuin muualla.
No nyt siihen on kyllä nyt tehty juuri viime metreillä hieman muutosta tuohon autoveroasiaan, eli ei ihan tuukkaan sellainen, mitä oli alun perin suunnitelmissa, eli se tulee helpottamaan kyllä tätä tilannetta, ettei ihan mene tuohon suuntaan, koska aivan niin kuin kysyjä sanoi, niin siinä olisi ollut myöskin tällainen mahdollisuus, että sitten olisi nimenomaan nämä määrätyt taksit, jotka ei ole teidän kannalta hyväksi, niin olisivat tulleet enemmän niitä, mutta tähän on tehty nyt muutoksia tuolla eduskunnassa. Kiitos. Kiitoksia paljon. Meillä ei ole mahdollisuutta ottaa enempää kysymyksiä. Meidän täytyy jatkaa, mutta Paulalle iso kiitos. Ja kyllä me uskotaan, että kyllä sä kuitenkin kaikki sitten teet, että me ratifioimme. No kyllä joo, ja sitten tosiaan Merja ja Sari, niin tavataan sitten tuolla liikenneministeriön puolella seuraavaksi. Kyllä me sinne seuraavaksi tullaan sitten. Joo, kiitoksia oikein paljon.